No niin, hei kaikille. Mun nimeni on Mietta Lennes ja edustan tosiaan täällä Finklarin nimistä konsortiota. Ja tästä Christer Lindén tässä aikaisemmin jo mainitsikin. Tämä on tämmöinen kansallinen konsortio, johon siis kuuluu suomalaisia yliopistoja ja lisäksi kotimaisten kielten keskus ja CSC, Tieteen tietotekniikan keskus. Ja Finklarin tehtävänä on sitten järjestää näiden kieliaineistojen jakamista ja niin kuin uudelleenkäyttöä Suomessa. Ja me ollaan tosiaan nyt liitytty tähän eurooppalaiseen Clarin Ericiin, jossa me ollaan oltu myös mukana jo vuosien ajan käytännössä, mutta nyt ollaan sitten ihan virallisestikin jäseninä. Ja mä ajattelin nyt teille käydä läpi tätä kieliaineiston tuotantoprosessia tai avaamista, ja tämä on nyt otsikolla kieliaineiston elämä. Eli toivottavasti tämä elämä on semmoinen lähes reinkarnaation kaltainen, eli se kieliaineisto saisi olla ajasta ikuisuuteen niin kuin olemassa, ja sitä voitaisiin sitten samalla rikastaa ja käyttää eri tarkoituksiin. Eli tähän nyt on tämä aineistojen avaaminen niin kuin pyrkii ylipäätään. No, ensi alkuun tietysti niin kuin kieliaineisto yleensä kerätään, ja toivon mukaan tutkijat ensin selvittävät, että onko tarjolla mitään sopivaa aineistoa ennen kuin he alkaa kerätä. Eli aina kannattaisi niin kuin tehdä perusteellinen selvitystyö siitä, että ei vaan ole jo ennestään sopivaa aineistoa, jota voisi ehkä pienin muutoksin sitten hyödyntää. Ja sen jälkeen kieliaineisto yleensä joudutaan jollakin tavalla käsittelemään, jotta siitä saadaan paremmin haettavaa. Eli esimerkiksi niin kuin Google toimii sillä tavalla, että se vaan louhii verkossa olevia tekstidokumentteja ja etsii sitten muun muassa tilastollisia todennäköisyyksiä siitä tekstistä, mitä niissä löytyy. Mutta kieliaineistojen kohdalla sitten me halutaan, että se aineisto on ensinnäkin jossakin pysyvästi saatavilla. Me voidaan viitata siihen ja toisekseen me halutaan, että siinä kieliaineistossa voisi olla sitten jotain lisäinformaatiota, joka helpottaa sen käsittelemistä. Ja tämä lisäinformaatio voi olla esimerkiksi kieliopillista merkkausta, ja tästä käytetään sitten tämmöistä yleistermiä kuin annotointi. Eli sitä aineistoa joudutaan annotoimaan usein, että siitä saadaan paremmin käytettävää ja haettavaa. Ja puheaineistojen kohdalla tämä annotointi on lähes välttämätöntä, jotta sitä pystyy kunnolla käyttämään. Eli jos aineisto on pelkkää ääntä tai videota, niin siitä on sellaisenaan aika vaikea etsiä mitään. Niitä niin kuin on vaikea penkoa. Jonkun pitää kuunnella ja katsoa koko dokumentti läpi ennen kuin sillä voi tehdä mitään. Eli käytännössä joku ihminen tai sitten mahdollisesti jokin kone käy läpi sen aineiston ja yrittää tehdä siihen ainakin alustavaa jotakin annotointia, ja puheaineistot yleensä litteroidaan, eli se niiden tekstisisältö vaan niin kuin saatetaan tekstuaaliseen muotoon ja liitetään siihen alkuperäiseen äänitteeseen. Eli aineistoa sitten kerätään aluksi, tekstit poimitaan jostakin, äänitteet äänitetään, videot videoidaan ja mitä nyt sitten ikinä ollaankin keräämässä. Aineistoon voi toki liittyä myös kuvia tai muita dokumentteja, että mitkä on relevantteja sille tilanteelle. Kun se aineisto kerätään, niin siinä vaiheessa täytyy ottaa aika huolellisesti huomioon se, että jos sitä aineistoa halutaan jakaa mahdollisesti täysin avoimesti, tai sitten jos siinä on jotakin tällaisia tekijänoikeuskysymyksiä tai tietosuoja-asioita, niin silloin se täytyy voida sitten tarvittaessa saattaa vain rajoitettuun käyttöön, mutta joka tapauksessa tämmöiseen tarvitaan yleensä sen oikeudenhaltijan tai sen tutkittavan lupa. Eli tekijänoikeuksien kohdalla luonnollisesti voi tutkia, jos on ahkera, niin voi sitten kysyä todellakin kaikilta tekijöiltä luvan siihen aineiston käyttöön ja jatkokäyttöön. Ja meiltä löytyy sitten Finklarinin sivuilta löytyy tämmöisiä ehdotuksia, niin kuin lupamalleja, ja meiltä pystyy myös sitten kysymään, jos tutkija haluaa tietää tarkemmin tai varmistaa, että minkälaisen luvan hänen pitäisi sitten saada näihin aineistoihin, niin kannattaa aina ottaa jo tässä vaiheessa meihin yhteyttä ja varmistaa sitten selustansa, että ei sitten myöhemmin tule ongelmaa, että apua
ei olekaan nyt sitten riittäviä käyttöoikeuksia. Et luvat kysymällä niin kun näistä asioista selviää usein, ja monet tekijänoikeudenhaltijatkin on yllättävän niin kun hanakoita antamaan aineistoaan tämmöisen tutkimustarkoitukseen vähintäänkin. Et riittää vaan niin kun se kysyminen. Ja sitten näissä puheaineistoissa pitää luonnollisesti sitä tutkittavaa myöskin sitten informoida riittävästi, että hänelle kerrotaan, että minkälaiseen tarkoitukseen ja käyttöön ja mihin se arkistoidaan se aineisto sitten jatkossa. Eli kun pitää näistä huolta, niin on ihan selvillä vesillä sitten jatkossa ja pystyy myös itse hyödyntämään sitä aineistoa muihinkin tutkimuksiin kuin vaan siihen ensimmäiseen. Eli sitten saavutaan tähän annotointivaiheeseen, kun on saatu purkkiin jotakin tekstejä tai äänitteitä tai videoita, niin sitten niitä aloitetaan annotoimaan. Ja tekstiaineistojen osalta meillä on tällainen palvelu kuin CORP, jota vilautettiin jo tässä äsken Sallan esityksessä Suomi24-aineistoa, joka on tämän CORP-palvelun kautta haettavissa. Eli jos joku haluaa sitä kokeilla, niin se löytyy siis osoitteesta corp.csc.fi. Ja siellä voi tehdä sitten hakuja tekstistä, ihan siitä raakatekstistä tai sitten näiden erilaisten annotaatioiden perusteella monenlaisilla yhdistelmillä. Jos teksti halutaan tänne CORP-palveluun saataville, niin se voi tietenkin olla ihan tämmöistä raakatekstiä, että siellä voi olla ihan pelkkä tekstidokumentti, jossa ei ole mitään niin sanotusti täggäystä. Siihen voidaan sitten automaattisesti tuottaa tarvittaessa jotakin annotaatiota, jos on esimerkiksi suomenkielistä, niin meiltä löytyy sitten jäsentimiä sen käsittelyyn ja voi sitten ottaa yhteyttä ihan Finclariniin ja kysyä, että millä edellytyksillä se voidaan jäsentää. Ja jäsennetty teksti sitten voi näyttää esimerkiksi tällaiselta, joskus sitä voidaan jäsentää käsin, joskus koneellisesti ja siinä sitten siinä tekstin joukossa on tällaisia merkkauksia, joilla lisätään siihen esimerkiksi jokaisen sanan muotoon voidaan liittää jonkinlaista kuvausta siitä, että mikä kieliopillinen muoto on kyseessä. Eli tämä ei ole erityisen ihmisluettavaa, mutta sitten siinä vaiheessa, kun se viedään CORPiin, se muunnetaan CORPia varten tämmöiseen taulukkomuotoon, eli siellä on jokaisella rivillä yksi tämmöinen sane, ja sitten siitä kuvataan sen sanamuoto ja erilaiset kieliopilliset ominaisuudet ikään kuin tuolleen sarakkeissa. Ja tämä on nyt sitten se muoto, mitä CORP tykkää ottaa vastaan, mutta tämä käytännössä sitten hoidetaan Finclarinin toimesta, kun aineistoa siellä CORPissa julkaistaan. Ja CORP-palvelun kautta voi sitten tehdä hakuja tästä valmista aineistosta, eli voi sitten hakea jollain tietyllä vaikkapa etsiä olla-verbin kaikkia muotoja ja sitten saa tosiaankin nähtäväksi erilaisia olla-verbin esiintymiä haluamassaan korpuksessa siellä CORPissa. Sitten jos kyseessä on puheaineisto, eli jos se sisältää ääntä tai videota, niin se ei oikein tuonne CORPiin sit suoraan mahdu tällä hetkellä. Meillä on sitä varten erillinen palvelu nimeltä LAT, jonne voi sitten tallentaa näitä äänitteitä ja videoita ja niiden annotaatioita. Ja ääntä ja videota voi sitten annotoida monella tavalla, mutta on mukavinta käyttää tähän tarkoitukseen sopivaa ohjelmaa. Ja esimerkiksi kaksi tällaista ohjelmaa olisi ihan suositeltavia, jotka on hyvin tuottavat yhteen sopivaa tiedostomuotoa ja ovat muutenkin aika käyttökelpoisia moneen tarkoitukseen. On tällainen kuin Praat, jolla voi ääntä annotoida, ja se on myöskin sellaisille tutkijoille, jotka tarvitsee erilaisia äänen analyysimenetelmiä, vaikkapa jos haluaa puheen sävelkulkua tutkia tai jotakin tällaisia vastaavia, niin tämä Praat-ohjelma on hyvä. Tai sitten on tuommoinen ohjelma, jonka nimi on Elan, jolla voi sitten myöskin videota litteroida ja annotoida. Eli sekä ääntä että videota pystyy käsittelemään, tai vaikka useita videoita. Juuri eilen olin tuolla Kureeniitossa tämmöisen viittomakielisen korpuksen tämmöisessä projektin päätösseminaarissa. Ja se korpus saatiin nyt sitten kielipankkiin, että se on nyt aivan uunituoreena sitten siellä LAT-palvelun kautta haettavissa, että nyt voi niin kuin viittomakielestä etsiä sitten, koska se on tällä Elanilla annotoitu. Ja ne, jotka tulee siihen iltapäivän workshoppiin, niin saa sitten minun opastuksellani vähän kokeilla vaikka tätä Elan-ohjelmaa, jos haluaa. Sen jälkeen aineisto pitää tietenkin kuvailla, kun se on annotoitu, ja tietenkin olisi suotavaa, että tässä annotointivaiheessa jo hiukan kerätään tätä tietoa. Ja usein tutkijat eivät ole valmiita kauheasti panostamaan, mutta sitten kun heiltä pyydetään, niin he nyt yleensä pystyvät tuottamaan niin kuin
nimen ja otsikon ja jonkin yksinkertaisen kuvauksen siitä korpuksesta. Ja tämmöiset tiedot riittää ihan hyvin ensi alkuun. Kun aineisto on annotoitu ja valmis, niin sit sitä tehdään Finklarinin kanssa tallennussopimus. Ja siinä vaiheessa tärkeintä on miettiä, että millä oikeuksilla, minkälaisilla ehdoilla se voidaan laittaa jakoon se aineisto. Ja tämä nyt riippuu tosiaan niistä luvista, mitä siihen on pyydetty. Eli jos kyseessä on tekstit, niin sitten ne tekijänoikeudet pitäisi olla selvitetty. Kauneinta on, jos löytyy tämmöinen Creative Commons-lisensoitu aineisto. Silloin ei ole mitään huolta, eikä tarvitse lupia erikseen pyydellä, mutta jos sitten ei ole niitä, niin sitten erikseen pitäisi olla ne luvat. Clarinissa on sitten kolme tämmöistä pääkategoriaa, joihin aineistot voidaan luokitella. On tämmöiset täysin julkisesti saatavilla olevat aineistot, eli Kielipankissakin on tämmöisiä vapaasti käytettäviä aineistoja paljon. Sama aineisto voi lisäksi olla saatavilla jossakin muodossa julkisena ja jossakin muodossa vähän rajoitettuna. Esimerkiksi tämmöiset sanomalehtiaineistot pystytään näyttämään julkisesti ihan tämmöisinä lyhyinä näytteinä, mutta sitten saattaa olla, että koko tekstit on saatavilla esimerkiksi vain kirjautuneille käyttäjille tai sellaisille, jotka on erikseen hakeneet luvan. Ja sitten on tämmöisiä akateemisia aineistoja, jotka on opetus- ja tutkimuskäyttöön saatavilla kirjautumalla, ja sitten on rajoitettuja aineistoja, joihin täytyy hakea henkilökohtainen lupa. Näihin aineistoon voi sitten liittyä erilaisia lisäehtoja myöskin, että ei kaupalliseen käyttöön tai sisältää henkilödataa tai ei saa jakaa eteenpäin tätä aineistoa. Meillä on tällainen kätevä lisenssikalkulaattori, tämmöinen lisenssiluokitin, jolla voi sitten käydä ruksaamassa, mitä ehtoja siihen omaan aineistoon liittyy, ja sitten saa valmiin tämmöisen loppukäyttäjän lisenssipohjan nähtäväksi, missä on sitten tämän mukaiset käyttöehdot ja myös sen sopimuspohjan, jolla sen voi antaa sitten Kielipankkiin. Eli sitten tehdään Finklarinin kanssa tallennussopimus näillä sovituilla ehdoilla. Oikeudet jäävät sen aineiston omistajalle, mutta sitten Finklarin saa oikeuden välittää sitä näiden omien palveluidensa kautta. Joo, tässä olikin nämä, mitä jo kerroin aluksi. CSC on Finklarinin jäsen ja hoitaa sitten näitä Kielipankin teknisiä palveluita, ylläpitää meidän erilaisia hakupalveluita ja sitten myöskin tätä käyttöoikeuksien hakemussysteemiä. Kun aineisto on julkaistu, niin se saa pysyvän tunnisteen ja sen avulla se aineisto voidaan sitten jatkossa paikantaa. Jokainen sen aineiston versio saa oman tunnisteensa. Jos vaikka sen aineiston annotointeja joku vähän muuttaa tai lisäilee, niin sit siitä aineistosta voidaan tehdä uusi versio, jolloin sitten voi julkaisussa viitata siihen juuri täsmälliseen omaan versioonsa. Sitten kun henkilö on paikantanut tämmöisen sopivan aineiston, esimerkiksi täältä Metashare-nimisestä hakupalvelusta, niin sitten hän voi hakea siihen tarvittaessa käyttöoikeuksia Kielipankin oikeudet-nimisen palvelun kautta, ja sitä ylläpitää CSC, eli sieltä voi käydä valitsemassa sitten tämän kyseisen aineiston, se lisätään ostoskoriin, ja sen jälkeen sitten tehdään hakemus, johon täytyy kirjoittaa sitten selvitys siitä käyttötarkoituksesta ja hyväksyä ne siihen aineistoon liittyvät lisenssit. Sitten sitä aineistoa pääsee selaamaan, katselemaan ja kuuntelemaan. Tuolla LAT-palvelussa on tämmöinen Annex-niminen työkalu, jossa muun muassa voi sitten selata niitä annotointeja, ja sitten siellä LATissa pääsee myöskin tekemään hakuja näiden litterointien ja erilaisten merkkausten perusteella. Sitten voi tehdä konkordanssihakuja, niin kuin tuossa alussakin näytettiin, niin tässä KORP-palvelussa voi tehdä konkordanssihakuja, ja LAT-palvelun puolella on myöskin vastaava toiminnallisuus. Eli nämä on nyt niin kuin tekstiaineistojen ja puheaineistojen omat palvelut. Tätä voi käydä jokainen itse kokeilemassa. KORP on ihan helposti saatavilla ja LAT-palvelussa on myöskin samanlainen hakutyökalu, josta pääsee sitten suoraan klikkaamalla noita hakutuloksia, pääsee kuuntelemaan ja katsomaan sen kohdan kyseisestä näytteestä. Jotkut aineistot voi olla myöskin tutkijoille ladattavissa. Meillä on oma palvelu, josta niitä voi sitten käydä hakemassa kokonaisuutena omalle koneelle. Et jos tarvii esimerkiksi tiedon louhintatarkoituksiin tai muihin vastaaviin, niin jos on valmis näkemään sen urakan sitten, että kahlaa sitä valtavaa teksti- tai äänitemassaa läpi,
niin sitten voi käyttää tällaista hyödykseen. Sama aineisto voi toki olla sekä ladattavana että sitten tuolla hakupalveluissa mukana. Sitten tehdään tietenkin tutkimusta koko tämän prosessin ajan. Voi etsiä kielen käyttöesimerkkejä, käyttää vaikka omassa opiskelussa vaan tukena, poimia dokumentteja, sitten tehdä itse lisäannotaatiota oman tutkimuksen mukaan. Voi käyttää kielioppien rakentamiseen, rakentaa kielestä jonkun tilastollisen mallin ja näin poispäin. Erilaisia sovelluksia voi sitten kehitellä tutkimuksen myötä. Sitten olisi mukavaa, jos siihen aineistoon voisi tosiaan viitata pysyvästi, ja kun se aineisto on esimerkiksi Kielipankin kautta julkaistu, niin se saa tämmöisen pysyvän tunnisteen, eli sitten se on helppoa. Ja tavoitteena on, että me saadaan merittiä sille tutkijalle, joka on nähnyt vaivan koko tämän prosessin keräämiseen ja toimittamiseen, niin että hän saisi sitten jatkossa tästä itselleen hyötyä, joka kerta kun joku viittaa tähän aineistoon, että ei olisi ainoastaan niiden artikkelien tuella sitten. Lisäannotaatiot, jos semmoisia tekee, niin voi julkaista uudestaan, eli pääsee taas tähän prosessin annotointivaiheeseen, ja sitten tämä koko rinkula on käyty läpi. Ja näin sitten se aineisto jatkaa elämäänsä hyvin kauan. Ja täällä on vielä Kielipankin iloinen possu. Tuolta www.kielipankki.fi löytyy tämä meidän kaikki palvelut yhtenä kokonaisuutena. Ja jos on sitten aineistoihin liittyviä kysymyksiä, niin voi kirjoittaa osoitteella finklarin@helsinki.fi. Se taisi jäädä tuosta mainitsematta. Eli jos on omia aineistoja, niin meiltä voi kysyä, ja myöskin muista palveluista voi kysellä. Kiitoksia. Olisiko tähän liittyvää jotain kysymyksiä? Hei, mä oon Heidi Laine ja väitöstutkimuksen alkuvaiheessa oleva tutkija, ja mietin itsekkäästi, että miten tämä kaikki koskee mua. Mä teen siis yhteiskuntahistorian alan tutkimusta ja on just ryhtymässä keräämään haastatteluaineistoa ja tämmöiset annotoimiset ja muuta mulle niin kuin tuntematonta maastoa, että onko tämä palvelu myös mua ja mun aineistoja varten? Ilman muuta. Tämä on siis kaikenlaisia aineistoja varten, jotka sisältää mitä tahansa kielen kaltaista sisältöä. Et me otetaan vastaan kyllä niin kuin semmoista hyvinkin vähän käsiteltyä aineistoa, että toivotaan tietysti, että on esimerkiksi haastatteluista, että niistä ne olisi jotenkin litteroitu ja mieluiten tuollaisella työkalulla, että se olisi kohdistettu se litterointi valmiiksi, mutta meiltä voi ihan niin kuin kysyä, ja me mielellään kyllä niin kuin selvitellään tämmöisiä aineistoja. Sitten myöskin Finklarin järjestää koulutusta, että jos haluaa niin kuin oppia käyttämään jotain tämmöistä työkalua, niin voi tulla meidän kursseille. Ne on avoimia ihan koko yliopistolle ja muillekin yliopistoille. Kuka haluaa tulla? Mä jatkan vielä kysyä niin kuin yleisemmällä tasolla, että mikä teidän niin kuin tavoite on, miten paljon tavoitteiden niin kuin kapasiteetti ottaa vastaan aineistoja, että onko teidän niin kuin tavoitteena saada kaikki Suomessa tuotettava kieleen liittyvä aineisto talteen, vai niin kuin missä kohtaa tulee sitten katto vastaan? No, meillä ei ole sellaista mitään selkeää rajaa, että toki jos aineisto alkaa olla semmoisia niin kuin 50 teran luokkaa ja semmoisia ihan valtavia, niin sitten joudutaan niin kuin neuvottelemaan siitä, että miten se tallennus sitten rahoitetaan, mutta muuten niin kuin ei ole mitään lähtökohtaisesti semmoista, että tosiaan jos se on kieltä sisältävä aineistoa, niin se kuuluu meille, että sitten taas jos on tämmöisiä niin kuin datasetteja tai jos on esimerkiksi, kuinka nyt sanoisi, hyvin karkeasti pelkästään litterointeja saatavilla, jota ei ehkä voi niin kuin kielellisesti paljon käsitellä, niin sitten se voi niin kuin olla yhteiskuntatieteellisen tietoarkiston heiniä, mutta kannattaa ottaa meihin yhteyttä ja kysyä. Sitten se pitää. Kiitos. Jos ei ole muita kysymyksiä, niin voisit ehkä mainita, että minkä verran siinä on jo aineistoa? Joo, no aineistoahan meillä on aika paljon. Itse asiassa tuolta jäi näköjään se
kokonaan pois tämä tieto, eli meillä on kyllä nyt jo tekstiaineistoja melkoinen massa, eli sanomalehtiaineisto on 5 miljardia sanaa, ja sitten on näitä keskustelufoorumiaineistoja, että Suomi 24, taitaa olla nyt tämä uudempi versio, onkohan se nyt 2,4 miljardia sanaa, ja näin poispäin, ja satoja tunteja on puhetta, ja nyt on tosiaan se viittomakielen aineisto, ja neuvottelemme kovasti, että saisimme muun muassa Ylen uutis- ja muita ajankohtaisohjelmia esimerkiksi kielipankkiin, ja sitten on tavoitteena, että saataisiin eduskunnan täysistuntokeskusteluita sitten mahdollisesti kohdistettuna niiden pöytäkirjojen kanssa, että voisi tehdä hakuja niistä. Tämmöisiä selvitetään.